kesä 2014, millaisilla fiiliksillä tänään? Kiitos, hyvillä fiiliksillä. Meillä on ehditty tällä viikolla viettää vähän kesää poikien kanssa, bändi ja crewn kanssa. Ja eilen muun muassa oltiin silittelemässä lehmiä ja uimassa ja saunomassa ennen keikkaa tuolla Juvalla tai Juvan läheisyydessä Puhakkalan tilalla. Se on mun kiipparisti Heikin serkun pitämä maatila, niin me mentiin sinne sitten viettää vähän kesäpäivää. Keikkaillaan nyt oikeastaan loppuvuosi. Et mä en paljon taukoa pidä missään kohtaa. Ja nyt viimeisin keikka, mikä on puukattu näitä omiin, niin on joulukuun 21. päivä. Että syksystä tulee tosi tiivis, mutta hyvä. Keikalla on odotettavissa paljon toivottavasti yhteislaulua, sellaista tunnelmointia ja sitten ihan puhdasta bailaamista. Me ollaan hyvin latautuneita.